Moi! Ajateltiin Remun kanssa tehdä tämmönen videopostaus meidän kodista, nyt kun meillä on suht kohta semmoista siistiä täällä. Ru on ulkona leikkimässä Uki ja mummon kanssa, niin me saadaan rauhassa tässä kuvata, niin tehdään tää nyt. Elikkä tervetuloa meille. Eli aloitetaan tässä meidän eteinen. Meillä on tämmöiset isot peilikaapit täällä katosta lattiaan asti ja siellä on kaikki tämmöinen ulkovaatesäilytys ja kenkäsäilytys pysyy hyvin piilossa. Tommosessa Ikean koreissa niissä meillä on kaikki pipot ja hanskat ja semmoiset, mitä sinne voi sitten tunkea. Sitten siitä heti vieressä, niin siinä on vessa. Eli alakerran WC ja siellä on tämän näköistä. Iso ikkuna vessassa onnistuu ja käy meille hyvin, kun kivasti tuo valoa ja meillä ei ole naapureita lähellä. Niin se on tommonen. Siinä on tommonen lautaseinä vieressä ja täällä myös tommonen lautaseinä ja mosaiikki ja sitten tommonen iso valkoinen lauta tuolla takana. Ylhäällä on ledit ja lattiassa on tommonen 10x10. Tästä näkee tämä meidän eteinen ehkä tonne suuntaan paremmin. Eli siinä on meidän eteisen iso ikkuna. Ulko-ovi ja sitten eteisen, tuossa on penkki, sitä varten, että on helppo laittaa vaatteita. Sitten on kodinhoitohuoneen ovi tuossa vessaoven vieressä. Sinne kun mennään, niin tällä hetkellä meillä vaihdetaan vaippa tässä. Ja sitten siinä on, tämä ovi on toi vaatehuone ja sitten siinä on kylpyhuoneovi. Siinä on koirien nukkumapaikka ja meidän rattaat ja sitten kurasyöppöä, jota ei käytetä oikeastaan ikinä, se on ihan turha ollut. Ja sitten siellä on meidän kylppäri. Sielläkin iso ikkuna ja siinä suihkuosasto ja sauna. Saunassa on tummat lauteet ja noin. Sitten kun tullaan tuolta pois, niin mennään keittiöön. Eli meillä on mustat kaapistot, tai siis lähinnä meillä on pelkästään laatikkoja. Kaikki on vetolaatikkoja. Sitten mustat kodinkoneet. Ja ikkunoita on siellä sun täällä. Ja siitä näkyy näkymä sitten olohuoneeseen. Tässä on saareke. Tuolla näkyy ovi takakuistille. Siinä on meidän, tuli vasta nämä mun rakkaus, eli Jotexilta nuo tuolit, uudet. Valostui hirveästi tämä ruokaryhmä tuolla tavalla. Portaiden alla on tämmöinen lasten leluja tuolla arkussa. Sitten siinä on joku Ikean lipasto. Ikean lipasto ja Ikean kulmasohva ja meillä on korkeata tilaa tää olohuone ja keittiö. Siellä Jekku nukkuu. Moikka Jekkuli. Ja tää meidän ihana matto on myös Jotexilta. Ja keittiö täältä päin. Seinässä siellä on kalkkimaali, tämmönen harmaa ja sitten lieden takana on tämmönen valkoinen maitolasi. Näin. Siellä näkyy ulos ehkä paljon ja metsää. Ja kukkapöytä, sekin on Jotexilta. Siinä on meidän takka. Eli tämmönen olisi meidän alakerta. Otetaan sitten seuraava video yläkerta, niin ei tule hirveän pitkä video kerralla. Siellä on makuuhuoneet.